Nyt se lähti. No niin, olemme täällä Timpan kanssa hoitamassa velvollisuuksia ja hyvän ystävämme muistoa kunnioittaen ja täällä todistajien läsnä ollessa, niin maasta sinä olet tullut ja maahan sinä olet menevän. Hyvästi, hyvä ystävämme. En mä Timppa sua tarkoita. Hyvästi ystävä pieni. Sinne meni. Sinne meni. No niin. Ja sitten vielä meillä on muistomerkki. Seppele. Ihan itse tehty. Nippusiteillä kasattu. No niin. Nyt se meni vähän piiloon. Hän meni. Vähän oho. Samulikin on siellä rannalla todistamassa. No niin. Hyvästi rakas ystävämme. Vähän palvelit meitä. Hyvät löylyt annoit monta kertaa. Viimeiseen asti. Viimeiseen asti.